Mitä ihmettä sä täällä teet? Samaa voisin kysyä sulta. Lääke saa tippua nyt rauhassa. Soita kelloa, jos tulee jotain. Lääke. Se on siis totta. Mulla on imusolmukesyöpä. Onko sun pakko lähteä jo? Vastahan sä tulit tänne. Sairaalassa on omat säännöt ja rutiinit. Pitää noudattaa niitä. Mutta ei meidän se hitto ole ollenkaan kahdestaan. Ja mitäs mun ylläri? Mä näytät sen sit, kun mä pääsen kotiin. Oliver ja Sebastian odottaa jo autossa. Kiitos tästä. Mä lupaan ajatella sua aina, kun mä näen tän. Mä kyllä funtsin sua muutenkin. No mitä sä naurat? Telkkarista tuli vaan hauska vitsi. Voitais karata. Älä nyt viitti. Nähdään. Eikö sun fantasiat käynytkään toteen? No sä voit pitää sen pääs kiinni. Kiitti. Huomisin julkaistaan Torture kaikille. Näin, no. Pressi on lähtenyt aika hyvin liikkeelle ja Faseski on tullut ilmoittautumisiin. Eli kaikki kunnossa. Hyvä homma. Jos Suomi menee kaikki nappiin, niin menestyksen ovet aukeaa mulle. Sille. Ai, anteeksi. Tultiinko meni aikaisin? Ei, kun me ollaan vaan myöhässä. Jätin juttelemaan siitä huomisesta. Me voidaan hyvin jatkaa kyllä ylhäällä. Päästä sit kylpemään. Me nähdään varmaan huomenna. Niin mekin. Ai säkin oot tulossa. Tosi kiva. Niin on. No, sua varmaan jännittää jo aika paljon. Huomenna voi olla merkittävä askel. Hei, me tullaan mielellä auttamaan, jos te tarvitte apua. No eikö me jotain keksitä. Te ootte huomenna auttamassa, niin varmasti kaikki menee tosi hyvin. Voitko lopettaa? Hei. Hei! Please. Mulla oli kaikki valmiin Niinaa varten. Mulla oli skumppaa, mulla oli kynttilöt, mulla oli kortsut. Kaikki. Ei. Meidän jumittanutkin saakelin perheillalliselle. Nostelemaan jotain maljoja. Haluatko saattaa erää jollain viillä, nyrkkeily, tiiotsä? Mikään virtuaalimättäminen autettaisi nyt yhtään mitään. Mä haluan Iidaa. No älä sit inise, vaan tee jotain. Vaikka vihdoin pelimiehet keinot loppu. Mä tiedän. Ei, älä please vedä mua noihin sun juttuihin mukaan. Niistä ei koskaan seuraa mitään hyvää. No kiitti luotosta. Mitä mua sua tarvinnutkaan? Tarvii ihan yhden toisen jeesiin. Kenen? Jane Hukkalan. Mä menin ottamaan rokotuksia sitä reissua varten. Tai sitten mä sain kuullakin, että mulla olisi ehkä syöpä. Karkasin sieltä koepalautostakin. Mä halunnut kuulla totuutta. No miksi et sä hyvä mies kertonut? Minä tai Liisa oltais voitu lähteä sun tueksis. No, en mä halunnut huolestuttaa ketään. Enkä aio tehdä niin jatkossakaan. Mitä se tarkoittaa? Seppo. Sä et missään tapauksessa saa kertoa tästä kellekään. Et edes Liisalle tai Kallelle. Seppo, hei. Sun täytyy luvata nyt. No hyvä on, mä lupaan. En mä kyllä ymmärrä, miten sä tällaista voit salata. No salasithan sinäkin vaikka mitä asioita suojellaksesi läheisiäsi. Miten sua hoidetaan? Sytostaateella. Näitä hoitokertoja, niitä on 6-8. Niin vähän. Nämä on kuule kovia myrkkyjä. Sitten se on ohi. No ei edes lääkärit osaa ennustaa, toimiiko tämä vai ei. Kyllä kaikki hyvin menee.
Nykyajan lääketiede on hirveän kehittynyt. Onko tässä jotain muuta? Tämä syöpä, niin... Tämä on aggressiivista laatua. Levin ties vaikka mihin. Se voi... Pelkää, että mä kuolen. Hei, älä nyt. Kaveri, hei. Kiitti. Mitä kiitit, mihin mä tän jätin? Oli muuten tosi kiva nähdä tämän Siidaa. Niinpä. Toivottavasti se pääsi pian kotiin, niin kuin sä lupasi, eikä tuu mitään takapakki. Alkaa olla vähän yksinäistä. No mut onhan sul taas mut. Hei, huomenna jos se mun pelin promobile, niin haluat sä ehkä lähteä mukaan? Ai niinku kaveripohjalta. Niin siis, friendit tietty joo. Okei. Paitsi et onks Roni tulossa? Todellakaan haluan nähdä sitä varasta. Se ei oo tulos, kun silloin skedekisat. Ai jaa. Se mulle vaan mitään maininnut. Siltä nyt rehellistä puhetta voikkaa ottaa. Eli sä siis lähet? Joo. Kiitos kutsusta. Se yksi toimittaja sanoi, että se ei halua missaa seuraavaa menestystarinaa. Ja sen mielestä kaikki on vielä hiffannut, mitkä mahikset pelibisneksessä on. Vähän siistiä. Mun mielestä sun nyt kannattaisi joidenkin toimittajan mielipiteisiin luottaa. Suurin osa niistä kirjoittaa pelkät lööpit silmissä. Ja sitä paitsi, vaikka nyt lupautus tulee johonkin kissaristiäisiin, niin ei niin välttämättä sinne paikalle ilmesty. No okei, ehkä tää ei ole mikään vuosisadan bisnestapaus. Mut hyvät bileet ainakin tiedossa, että tää voi olla Joonatanille iso juttu. Sä et niinku yhtään tajut tätä hommaa. Sitä peliä ladataan ihan sikana koko ajan netistä. Me ollaan painettu Jirin kanssa yötä päivää hommiin sen tapahtuma eteen. Tai ainakin Jiri on painanut. No, millaiset bileet te meinaatte nyt sitten järjestää? En toi bisneshomma nyt mitään diskotouhua ole. Onko sulla edes kunnon pukua? No, noisako meinaat mennä? Ei. Mulla on kaapissa on ihan uudet speedot, niin mä ajattelin, että mä laitan ne jalkaan. Sun parasta mä tässä nyt yritän ajatella. Sehän meni taas hienosti. Sä kyllä osaat nähdä hommat. Ootsä nähnyt Matleenaa? Joo, se kävi taas meille pyörähtää, kun Ida oli käymässä. Sanoiko se musta mitään? Lähinnä vaan manas ja toivo, että se ei koskaan enää näe sua. Tännihän mä saan vaan syyttää. Ois pitänyt ikinä vaan lehdellä eikä varastaa. Niin. Onneks sen tää on ne pelivideot? Tää on hetkeksi jotain muut mietittävää. Niistä Jonathan käski muuten sanoa, että ne on siirtynyt viikolle eteenpäin. Miksi? No kun silloin sinne pääsee enemmän porukkaa tai jotain. Just joo, pakko sit varmaan jumittaa vaan himassa. Mäkin kyllä ootin nyt tosi innolla. Pettänyt hirveesti nukkuu viime yönä. Ehkä joku pari tuntia. Mietin varmaan koko yön niitä Lassen sanoi. Se on kans yksi yhden sortin sankari. Niin. Miten tässä on ihan oikeassa? Entäs tää koko homma kusee? No et nyt anna yhden hikisen äijä pilata sen fiilistä. No, en mut... Tässä on niin monta asiaa, mitkä voi mennä vikaan. Entäs niistä menee yksikin? Hei. Bisnesmaailmassa tarvii tervet järkeä. Mut niin myös rohkeutta. Tsiikaa, missä tilanteessa mä oon. Lasse ei aluksi uskonut muu yhtään, mut silti se takas mä oon sen laina. Firma on vieläkin pystyis, vaikka ollut vaikka mitä ongelmia. No mutta jos sä pystyt siihen, niin kyllä mäkin. Nimittäin bisnes olisi jäävinyt näyttää, että tää erä viedään ihan 6-0. Pidä toi. Mitä salaisuuksia sulla siellä on? Vihkivalo.
Sait sä nukuttua yhtään? Hyvä. Sillä ensi yönä saat viihdyttää rouva Liisa Laitelaa. Hei, siis kyllä mä voin pitää vanhan sukunimen, jos susta tuntuu kummalliselta, että mulla on sama nimi kuin sun ensimmäisellä vaimolla. Menneisyydellä ei ole enää mitään merkitystä. Sä oot mun ainoa Liisa. Ajattele, mitä kaikkea ihanaa meillä on edessä. Yhteinen elämä ja pian taas oma yhteinen koti. Ja me voitais alkaa käydä talvisin Venlan luona lämpimässä. Se kuulostaa ihan hyvältä. Tänään mä saan sut iki omaksi koko loppuelämäksi. Mä oon niin onnellinen. Okei, okay. Hei, mä keksin teille homman. Te voisitte nimittäin alkaa skumppaa tuolla kaikille. No, mut sen sopii. Mut haittaako se, että mä alaikäinen? En mä usko, että sit on mitään haittaa. Se kuitenkin vaan tarjoilet sitä. Eli otatte nää tästä. Lasit viette tonne ja alatte täyttää siitä. Hei, toi esittelypiste pitäis laittaa kondikseen. Joo, mä tunnen kohta. Kiitos vielä, että ootte apuna. Mitäs sun ja Joonatomin juttu edistyy? Omalla painolla. Nähdään silloin, kun meillä on aika. Että niinku virallisesti seurustele. Ethän säkään seurustele Talen kanssa, vaikka te tulitte yhdessä. Joo, me tultiin vain ystävinä. Sä haluaisit piristää mua Ronin takia. No, mutta sehän oli kivasti tehty. Tää on aina ollut tosi mukava. Kaikista kommelluksista huolimatta se ei koskaan halunnut mulle mitään pahaa. Et me ollaan taas väleissä. Huomenta. Helena lähti just hakemaan juhla-asuja pesulasta. Ehditään laittaa sut valmiiksi. Mikäs on vointi? Aika hyvä. Pahoinvointilääkkeet auttaa kyllä. Mieliala ei taida ihan parhaasta päästä. Enhän mä elämäni onnellisinta päivää ihan tällaiseksi kuvitellut. Pitäisikö sun kertoa Liisalle? Te olette menossa naimisiin. Sen olisi hyvä tietää. Mä en voi mennä naimisiin ollenkaan. Mitä sä höpisit? Vaikka Liisa ottaisi tämän asian kuinka hyvin, niin mä en kerta kaikkiaan voi pakottaa sitä tätä. Pakottaa mihin? Kestämään jatkuvaa epätietoisuutta ja kuoleman pelkoa. Mä kävin sen helvetin läpi jo edellisen Liisan kanssa. Mekin luvattiin jakaa loppuelämämme yhdessä. Se oli ihan hirveätä seurata vierestä avuttomana. Toinen vaan kuihtuu pois. Jos sulla vaan onnistuu, niin jutellaan nämä hommat valmiiksi. Kaikki massijutut heti, kun tämä tilaisuus on loppu. Joo, totta kai. Hyvä homma. Se on kuulkaas semmonen juttu, että tää itse kiinnittää teille tänään ihan mitä vaan te haluatte. Koska mun säästöpossu ei kilata mikään pikkukolikot enää, vaan isot kunnon setelit. No, pitäähän sun menestys sitten juhliin. Voisi ottaa vaikka kaakao. Kaakao? Joo. Sä kuulit? Yksi iso kaakao. Paljon kermanvaahtoa. Sä soitset vaan kaikkea hyvää sen jälkeen, mitä se yksi teki sulle. Ja säkö siitä oot syytä? Mitä sä puhut? Kyllä Talellekin sen mumman massit kelpas. Onko salissa kaikki kunnossa? Joo, teen ottaa oman draamaan, kyllä se siitä. Eikä nyt täällä just tappelee. Pressikin on tulossa. Ota iisisti. Mä käsken ne tänne. No hyvä. Sitten vaihdetaan homma kotiin. Kutsutko sä muuta Lasse? No en todellakaan. Ei sitä hapannaamaa kukaan se kuunnella. Vai sanoiko sä aamulle, että se olisi tulossa? Ei, se lähti vähän töihin. Mä oon sitten miettinyt, että me ei tarvita sitä äijää täällä ollenkaan. No ei niin. Ja säästetään siltäkin, että sais tietää, että me säädetään Sinti ja Katariinan kanssa. Noni, sit vaan hoidetaan homma himaa.
kauan te olette vielä täällä? En mä kyllä tiedä, toivottavasti ei kauan. Niin, mäkin halusin ainakin kotiin ja on täällä ollut ihan kivaa, mutta... Sori! Ei mitään. Moikka, Pupu. Mitä sä täällä teet? No, mä ajattelin, että me oltais voitu mennä vähän jumppaan. Mä asun huoneeseen, kun me ehditty silloin pihlajakadulla. Oliks toi se sun superyllätys? Kai mä nyt saa omaa naistani hemmotella. Johonko vaan mua ajattelit? Mulla on ollut ihan sairas ikävä sua. Sä oot niin kuuma. Sulla on ollut ikävä tasan yhtä asiaa. Tytöt, tulkaa sisälle! Aloitetaan punnitus ihan kohta! Kun useita et oikein kytätään täällä? No monta kertaa päivässä. Lähden menneen ennen kuin joku huomaa. Eiks voida karata? Jätääks aikaa vaan? Mä oikeesti haluaisin sua. No mä en sua just nyt. Mene! Äläs mene minnekään, neitiseni. Tää koskee myös sua. Lämmittäähän sikana, kun jätkä dissaa selän takana ja heti oot pokailemas mun ex-mimmiä, kun silmä välttää. Mä vaan jeesasin Matleena, kun se oli niin rikki. Tietysti sun takia. Just joo. Älä vitti lässyttää. Sä sanoit mulle, että nämä bileet alkaa vasta myöhemmin, kun halusit olla kahdestaan Matleenan kanssa. Älä kuule itse rupee lässyttää. Sä hommasit mut ihan törkeisiin ongelmiin siellä sun graffitillas. Nyt lopettakaa! Mä en jaksa enää kuunnella teitä. Te molemmat kerrotte pelkkiä valheita koko ajan. Kato tota ja... Nyt! Mä en halua nähdä teitä kumpaakaan enää. Voitteko mennä? Onks fiksu ollut? Hyvä Tale. Tervetuloa. Mukava, että pääsitte paikalle. Tästä voitte ottaa vähän juotavaa, niin se on mukavampi sitten näpytellä sitä peliä. Ja itse peli löytyy tuolta takapöydältä. Saatte ihan rauhassa kokeilla sitä ja tutustua siihen enemmän. Kiitos. Täällä on paljon enemmän porukkaa puolella. Jengi vaikuttaa kaikki ihan tosi kiinnostuneelta. Siis tuollakin ihmiset suorastaan kilpailee siitä, että kuka saa ekana kokeilla. Mun täytyy mennä. Päivää. Moi. Mä voisin vähän tarkemmin kertoa siitä pelistä, jos haluat kuulla. Joo, joo. Elikkä alussa valitaan kuva tai sitten otetaan ihan henkilöstä valokuva. Ja niin kuin huomaat, niin siinä on aika paljon erilaisia kidutusvälineitä, mitä voi valita. Ja sitten ei muuta kuin valitsee mieleisensä ja lähtee kiduttamaan kaveria. Okei. Ja tässä onkin muutama henkilö, mitkä pystyy kertomaan pelistä paljon paljon tarkemmin teille kaikille. Munkin pitäisi mennä. Sun ei tarvitse mennä mihinkään. Te tiedätte tämän pelin kaikista parhaiten ja tunnette, niin te voitte kertoa näille sitten. Joona. Mistä noi tuntee toisensa? Joonaton. Mä haluaisin esitellä sulle mun hyvä ystäväni. Tässä on mun veljenpoikani Joonatan ja tässä on Sedu Koskinen. Moi Joonatan. Päivää. On kuullut susta kaikenlaista. Mahtaakohan pitää edes puolet paikkaansa? No, toivon mukaan. Tee, mä lähden menemään nyt. Mä soitan sulle. Aloitellaan sitten. Mitä nyt tapahtuu? No, venataan. Iri ottaa jengi vastaan yksi kerrallaan. Lähet heti, kun eka on mennyt sisään. Uusi tyttö siellä. Tuuppa sinä ensimmäisenä, niin pääset jännityksestä. Okei. Ole hyvä. Riisu vaan rohkeasti. En mä pure.